kaivossieppaajien hyökkäys. Olen piipussa. Stefanie, olemme leiponeet jo tuntikausia. Edes Zobo ei jaksa jatkaa enää. Pitää ladata. Virta loppuu. Minä, Sam. Enää 10. Jouko, kaverit tuupottavat kohta vampyyrin hampaansa näihin. Mutta korkkisilmät ovat loppu. Jouko, Stefanie, pidä taukoa. Niin, säästä voimia Halloween-juhliinkin. Onneksi asuni on valmis. En jaksaisi tehdä sitä nyt. No, ehkä voin istua ihan hetkeksi, kun seuraava erä paistuu. Katsokaa! Taivaalla näkyy valoja! Onneksi toin teleskoopin. Ihan kuin tähtiä. Sydämen muodossa. Mutta sydämen muotoista tähtikuviota ei ole. Olemme tehneet tieteellisen löydön. Iso juttu. Ja se vain kasvaa! Katso! Ei ne ole tähtiä. Ne on avaruusaluksia. Ne tulevat tänne päin. Okei. Nyt ei saa hätäillä. Ei paniikkia. Missä Emma on? Muukalaisia! Hälytys! Naiset ja lapset piiloon! Pelastakaa palaa! Se siitä paniikin välttämisestä. Kuunnellaan käsiradiosta, onko tästä mitään uutisia. Käsiradio? Se on radio, jota käytettiin ennen. Hardlaken observatorion tutkijat vahvistavat, että Hardlake Cityin laskeutuu vihamielisiä avaruuden muukalaisia. Sitten muistutus pysyä kanavalla uutisten varalta. Pysykää kanavalla uutisten varalta. Meinasin seota. Varoitus! Saimme juuri tiedon, että muukalaiset ampuivat näkymättömän säteen. Missä? Missä? Sanoin näkymätön. Mutta jos olet ulkona, suojaudu nousevalla autoon välittömästi. Kunhan siinä on katto. Muukalaiset ovat herkkiä hajuille. Jos ripottelet päällesi kanelia, sinusta tulee helppo kohde. Muukalaiset tulevat tänne. Muukalaisia tuntuu houkuttavan vanilja, voi, sokeri ja suklaa. Leivosten raaka-aineet. Uusi tieto. Ne ovat leivosten raaka-aineita. Joten mitä teetkin, pysy loitolla leivoksista. Juuri vian katkuyksiköstä. Stefanie! Stefanie! Muukalaiset! Missä ne ovat? Missä käsiradio? Ja teleskooppi? Tuo on Emman kännykkä. Ja miksi ottaisin teleskoopin, kun me leivotaan? Zobo-parka. Sen akku simahti heti kuin sinäkin. Se oli vain unta. Missä Emma on? Täältä tullaan! No, minusta se on hieno asu.